On Puurola min sydämellinen lapsi perheelle. On hyvä syödä kaurapuuro, nalleta muita. Pysy vatsa päivän retkissä tuo kultaisin askelin. On ihana olla päiväretkillä. On kaurapuuro tuo, lämmin kultainen, on sydämellinen kaurapuuro aina. On sydänmuotoinen, lautasella tuo, on hyvä syödä terveellistä aamuruokaa. On sydänystävä kultainen, tuo kaurapuuro tuo. On pihalla ihana tehdä rakkaalle hyvää puuroa. On ihana tuo kesä taika rakkauden. On kaurapuuro lämmin kultainen sydän. On puuro tuo hyvää lämmin ateria. Tuo päiväretkille tuo hellyyttä ja lämpöä. Maaso pysyy kunnossa ja lapset mielissään. Ja me aikuiset olla pysytään terveenä aina. Kun syödään terveellistä aamuravintoa ja terveellistä ruokaa teemme itsellemme ja leivotaan omia ruokia ja pullia. On lämmin hellä kodin lämpö lies. On rakkauden tuo kodin rakkauden alttarin, kun saadaan hyvä aamu ravintoa. Hyvä kesä, rakkaat ystävät ja kollegat. Kaurapuuro tässä jokaisella. Tsemppiä jokaisella. Näyttää olla vitsilläkin soitot jäissä. On ne mitään kuuluu veteraanitoimistolta. Rakkauden kesä. Moi moi.